Joku se meni. Tehdään tämmönen My Day tästä Tonefestipäivästä, kun minulla on siellä se klinikka. Nyt ollaan menossa sinne tässä ja tervetuloa My Dayhin. No auki. No niin, ootellaan hissiä. Ottakaa työ sitä Tiny Hawk and Bizarre? Joo, Tony Hawk. Bizarre. Tony Hawk. Mutta kato, Tupla artist. tupla liksa. Feels good, man. No niin, kiitoksia vaan kaikille Tonefestistä.